tässä taas terve. Hetken en ole nyt videota väsännyt. Johtunut pääasiassa siitä, että ei oikein ole ollut sellaisia ulkoilukohteita kautta pyöräilykohteita, johon olisi viittinyt sitten ajella. Että mä olen lähinnä ajellut nyt maantietä edes takaisin tuolla. Kun toi kevät vähän niin kuin silleen hitaasti edennyt. Mut nythän tää on tässä pari päivää ottanutkin sitten niinku oikein kunnolla lähtenyt etenemään tämä homma. Ja suuri osa lumista on kadonnut tässä nyt ihan muutamassa päivässä. Ja tämän myötä, koska vesi solisee joka paikassa, niin päätin lähteä katsomaan tonne Kuerlinkoille. Elikkä Länsi-Lapin suurimmille vesiputouksille, joka on ehkä vähän suurellinen nimitys niistä, niin et kuinka paljon siellä vettä nyt tällä hetkellä on. Voipi olla paljonkin. No niin kuin pukeutumisen osalta oli vähän nyt tälleen haasteellista, kun tässä nyt on kaikki kelit mitä on niin kuin pyöräily, on ollut enimmäkseen nollan pinnassa ja nyt ollaan niin kuin selkeästi plussalla, taisi olla 13 tuossa mittarissa kun lähdin. Eli kello on nyt vähän yli 6. Niin kuin äsken ehkä huomasitte, niin vettä valuu tunturista aika hyvin alas. Niin mielenkiintoista nähdä, että miten tommosessa kapeassa kallioiden välissä olevassa pudouksessa, niin kuinka siinä sitten menee sitä vettä. Kuerlinkathan sijaitsee niin kun lähdetään tuosta Äkäslompoosta Kolariin kautta Hannukaisiin päin ja mitähän olisi kylältä. Meiltä taitaa olla joku 4 kilometriä, niin oletetaan, että kylältä on sitten 5,5 kilometriä, ehkä 6 kilometriä niin tuohon Aavahelukan lentokenttätien risteykseen, josta sitten käännytään pois täältä Ylläksen tieltä. Viime videon jälkeen niin on tehnyt 2 tommosta hankintaa, tai siis oikeastaan viime videon aikaan. Toinen oli jo tilauksessa, mutta toinen suunnitelmissa. Eli ostin tommosen Ortliipin tankolaukun, johon alla on samanlainen vähän pienempi ja totesin, että on aika näppärä systeemi, pitää vettä ja voi laittaa kännykän tohon muovikalvon alle, jos siltä tuntuu haluaa laittaa tai pitää sen siinä näköisellä. Ja sitten mulle selvisi, että siihen myydään kamerasisuksia tuohon vähän isompaan kokoon. Eli pehmusteita sinne ja sehän tämä ratkaisi sitten. Sinne nyt saa sitten menemään siellä, ei tarvitse reppu olla selässä, kulkee sitten tuolla edessä sitten kaikki. Tietysti sitten jos vähän pidemmälle lähtee ja haluaa vähän enempi ottaa rompetta, niin sitten ei kaikki sinne mene, mutta ja jos ottaa dronen matkaa, niin se vie siitä suurimman osan. Mutta tänään ei ole dronea matkassa, koska Aavahelukan lentokenttä on niin lähellä, että ei ole mitään, tai ei ole lupa siellä sitten kuvata tai lennättää. Kuvatahan dronella toki saa, mutta lennättää ei saa. Eli nyt lähdetään sitten ihan vain kepin päässä olevilla kameroilla liikkeelle tällä kertaa. Toinen, minkä hankin, niin oli sitten Brooksin nahkasatulan. Mä olen sillä nytten, tähän mä sillä olisin nyt ajanut. Joku ajaa 100, 70. Ja täytyy sanoa, että nyt alkaa niinku jo tuntumaan silleen niinku aika mukavalta se. Eli halusin sellaisen satulan, joka olisi mukava istua pidemmällä matkalla. Ei sen tentinenkään nyt niin huono ollut, mutta jotenkin sitä tekee mieli aina vähän parempaa. Mutta tää vaikuttaa kyllä aika passelilta.
Ainut on sit se, että sateelta pitää vähän enempi suojata, mutta ehkä sitä nyt ei kannata fillaria jättää tonne sään arvoille muutenkaan noin niinku kovin pitkiksi ajoiksi. Joo, tässä just vähän aikaa sitten jäi taakse toi Velhonkodan parkkis. Ja sittenhän tästä ei enää pitkästi olekaan, että tulee toi Aavahelukan tie vastaan ja kohta käännytään sitten oikealle. Eli tää on tämmönen erittäin helposti saavutettavissa oleva paikka. Ois voinut lähteä ehkä jollain muullakin kuin sähköfillarilla, mutta mulla on siellä 3 pyörää, jossa kaikissa on vähän niinku projekti kesken. Ajattelin, että ehdin ennen kevättä, mutta katsotaan nyt se, että ei ollut vielä puhetta, mistä keväästä oli kyse. No niin, tästä käännytään Aavahelukan tielle. Tässä Lapin vaellushevoset on tässä myöskin. Jos tykkäätte hevosista muutenkin kuin lautasella, niin suosittelen tuommoista vaellusratsastusta, tai miksi sitä nyt kutsutaan. Metsässä kuitenkin menevät polkuja pitkin. Ja oikein hyvää huolta pitävät hevosista siellä, ja hevoset ovat ainakin näin eläinlääkärin näkökulmasta sangen ystävällisiä ja mukavia. Ja oletan, että suhtautuvat myös ihmisiin, kun kerran eläinlääkäreihinkin suhtautuvat näin kivasti, niin positiivisella mielellä. Jaha, täällä onkin jo kuivannut. Mä ajattelin, että tää saattaa olla vähän semmonen melkoisen kurainen, mutta tää on varmaan vedetty jollain lanalla, niin saatu pikkasen isoimmat kuopat niinku umpehen. Tällä tiellähän voi tulla sitten hevosia varsinkin talvella vastaan. Tuossa on sen lisäksi, että tässä on siis noin vaellushevoset. Jaha, nyt meillä onkin vähän isompi lätäkkö. Aha. Joka paikasta on ollutkaan kuiva. Niin tässä on sitten ravihevosia kanssa tuossa lähistöllä. Joo. Mennään täältä reunasta. Eihän tässä mitään. Eikä se nyt syvää ole. Ja kuuluu se viimeisiä sanoja. Niin, sit sellainen muuten. Mä nyt laitoin tämmöset pitkävartiset vaelluskengät jalkaan, että jos joutuu lumessa kahlaamaan, mutta tälleen keväällä yleensä ei kannata. Niin, tää on Kuersuvannon tie sitten, mihin tässä käännytään. Niin tämähän on siis menee semmonen yksityinen mökkitie, mutta tätä pitkinhän saa joka henkilön oikeudella. Tai miten se nykyisin sanotaan, jokaisen oikeudella, niin kulkea. Niin täällä mä olin sanomassa. Niin, kato tälle kevätaikaan, niin lunta kun on, niin yleensä siellä, missä sitä niin on, niin sitä saattaa olla hyvinkin paljon. Eli helposti voisi metri löytyä jostakin kohtaa. Jaha, täällä onkin sitten sen näköinen. Katsotaan, että pystyykö tuolla ajaa vai pitääkö jättää fillari tänne ja kävellä loppuun. Tästähän tosissaan sitten näitä puerlinkkoja on 2 kappaletta. Ylempi on tuon tien varressa ja sitten alempi löytyy sitten tuolta, ja mun mielestä se alempi on komeampi, niin mennään nyt ainakin ensin sinne. Tosta meni ennen silta tosta joen yli tässä, mutta se on mennyttä se silta. Lähdetään kokeilemaan, pääseekö tosta vielä menemään tonne kuinka pitkälle. Vähän on tämmönen, voisiko sanoa, että sohjoinen. Lievästi sanottuna sohjoinen. Kokeillaan tosta. Nythän me ei siis olla kansallispuiston puolella. Oho. No niin, ei tässä kyllä tarvitse ajaa. Emme siis ole kansallispuiston puolella, eli täällä nyt voi mennä mitä polkua pitkin
huvittaa. Musta tuntuu, että mä taidan tehdä niin, että mä käyn laittamassa tämän fillarin tohon puun juureen oottelemaan, että takaisin tulo ja kävelen ton loppumatkan. No niin, just kun pääsin sanomasta, että ettei keväällä kannata mennä hankeen, niin ihan hyvä, että otit noin pitkävartiset kengät matkaa. Joo. Niin, elikkä siellä missä tätä lunta on, niin se tuppaa sitten niin olemaan kuopissa. Ja se, varsinkin täällä niin nämä kuopat saattaa olla hyvinkin syviä, eli talvella sinne sitten kertyypi sitten lunta, se menee tasaiseksi ja keväälläkin se näyttää tasaiselta, kunnes sinne sitten uppoaa ja toteaa, että olikin aika syvää. No niin. No onhan tää nyt sitten taas tätä. Niin tätä. Eli on täällä tätä lunta. Ei tässä, mä onneksi tiedän, että tää on tasainen mäki, ettei tässä ei tule mitään yllätyksiä, mutta täällä on yllättävän paljon, kun paikoin on kaikki lähtenyt ja sitten toisessa kohdissa on aika tolleen niinku helposti 30 senttiä. Mennään täältä puitten alta, jos täältä ei niin tarttis kahlata. Nyt pääsin tänne rinteeseen. Tai taisi olla pohjoisrinne, missä lunta oli. Nyt tänne mihin aurinko välillä paistaakin, niin täällä on miellyttävämpi kävellä. Mistä kohtaa tonne mennään. Normisti tuolta mäen päältä menee polku, mutta mä ei tee mieli mennä tohon tielle kahlaamaan lumeen, kun se on siinä kaikkein eniten sitä lunta. Täällä näkyy olevan talvella kaatuneita puita tai katkenneita. Tossa näkyy hyvin, mitä kävi viime talvena. Oli niin paljon lunta puissa, että meidänkin pihasta kolme puuta katkesi tolleen tuolta ylhäältä. Ja siihen tipahti, niin kuin tässä on käynyt. Ja näitä nyt meni aika paljon. Tuolla on seuraava. Eli lumi tekee tuhojaan. Ja kävi sillä lailla, että lunta tuli ihan hirveästi puihin, jäätyi sinne ja sitten veti plussalle ihan vähän, niin se kostui se kaikki lumi ja tuli massa ja tuli vielä lisää siihen lunta. Ja ne sitten siinä parin päivän aikana niin katkesi ihan valtava määrä puita. Niitä käytiin vähän potkimassa tollasten niinku tärkeimpien kohtien kohdalla, että jos olisi tippunut sitten lumeet pois ja osittain tippukin. Joo, yleensä on tullut tuolta mennyt mäen päälle ja sitten sieltä. Nyt lähdin tätä joen vartta pitkin kulkemaan. Tämähän on tähän aikaan vuodesta, niin tähän näyttää jo ihan joelta. Tolleen niin kuin kesällä tai syksyllä kun käy, niin jos on ollut kuivaa, niin enempi semmonen puromeininki, mutta onhan tuossa vettä nyt tähän aikaan vuodessa ihan kohtuullisesti. Niin sitä vain ihminen onnistuu kävelemään ohi paikassa, jos on ihan joku sen kerran käynyt. No, ei se muuta kuin takaisin päin. Alkoi kuulumaan autojen äänet, että tultiin tulla kovin lähelle tietä. Eli kyllä tämä semiluminen maasto niin vähän sotkee tätä suunnistusta. Joo, minähän nyt sitten tietysti tälleen niin kuin kokeneena Ylläksen kulkijana niin menin ohi tuosta
alemmasta kuerlinkasta. Ajattelin, että se kohina, mikä kuuluu oikealta, niin että se on se ylempi ja no ei se ollut. Mutta se on tuolla mutkasta, sieltä näkyy pientä veräilyä vedessä, tulee vauhdikkaammin vettä, niin se on sen mutkan takana. Eli marssin vähän matkaa takaisinpäin, mutta ihmettelin, että miten se nyt näin kauhean kaukana tänä vuonna on. Tai tälleen keväällä, kun syksyllä oli niin paljon lähempänä. No, ei kun sinne päin, joo. Sulamaan aikahan tää on siis huomattavasti paljon helpompi osua, kun noi polut näkyy kunnolla. Niin ei tosta oikeesti voi mennä ohi, mutta näin kun tää lunta on vähän tullut, niin sitten ei ihan osunut. Nyt tässä pitää vähän katsoa, että mistä kohtaa menen ton lumen poikki. Tossa meinaan on, no niin, nyt olemme jo sangen tutuissa maastossa. Tuolta tulee siis polku alas. Mä kiipesin ihan hirveettömän korkealle, ihan turhan päite. Eli ihan vähän matkaa vaan tuutte siitä. Tai sitten te ette tekemässä ton parin kilsan lenkin, minkä mä tein. Mutta se ei ole välttämätöntä. Ihan silleen lyhyemmälläkin kävelyllä tänne pääsee. Ihan, jos nyt pitää tosta Ortliipin veskasta jotakin jurputtaa, niin semmonen pieni siinä voisi olla, että jos vähän pidempi toi hihna, niin saisit näppärästi tosta pään yli, niin kuin saattaa sen tosta vielä vähän pidentyä, kun sitä säätää, mutta voisi olla pikkasen vielä pidempi, niin sais helposti ja näppärästi pään yli laitettua ja olisi sillai kiva kantaa sitä. Joo, saa tän tälleen, mutta jää tosiaan tähän sille aika korkealle. No niin, siellä alhaalla jo vesi menee aika sukkelaan. Täytyy pitää niin, että mennään ensin katsoa se koski tai linkka ja sitten katsoa, että viittiinkö tonne kuinka alas mennä, että näkyy tuossa aika mukavasti virtaa vesi tuolla joessa. Jee! No niin, täällä ollaan ja lopulta ja siis ihan lähellä tätä mun fillaria. Itse asiassa tuli tehtyä nyt se lenkki. Tässä on alempi kuerlinkka. Näkyis mun sormet, kädet, joo tuolla. On tämmönen ihan kohtuullinen virtaama tässä. Ei tekisi mieli mennä uimaan, eli tuolla kun sulaa lunta, niin sitä riittää joessa vettä. Tässä vielä näkyy, että aika hyvin tätä lunta on ollut. Tuossa tämmöisiä metrin paksuisia niin kuin lumikerrostumia vielä tässä rannassa ja joen päällä. Että ei paljon ei kansi lähteä niin kuin käpöttelemään, että siinä saattaa käydä vähän niin kuin surkeasti tulla hengenlähtö uintireissulla, jos noille rannoille menee, mutta vettä on. Jos sitten vähän suorempaa reittiä pyörälle takaisin. Jaha, nyt on taas joku surkea reitti. Mistähän mä kiipeäisin? Mä kiipeen täältä. Noin. Nyt katsotaan, että kuinka paljon mä talsin harhaan. Tässä menee tää varsinainen polku, joka tänne tulee. Tätä näkyykö tuolla missään mun jälkiä. Musta tuntuu, että mä kävelin tuolla. Sen takia mä menin vähän niin kuin ohi. Kun mä lunta niin välttelin, niin tuli tehtyä sitten ainakin kilometri
ylimääräistä lenkkiä. Joo, niin minä tein. Joo, täytyy mennä nyt lunta pitkin takaisin. No niin. Vähän, ei tähän suksilla. Joo, mutta vähän paikoin vähän enempi lunta. Joo, on tätä vielä. Ei aivan loppu ole. Ei ole aivan loppu. Vaikka paikoin onkin vähempi. Tässä tosissaan kulkee semmonen hiekkatie. Noin niin kuin normisaikaan. Mutta nyt se on aika hyvin vielä tässä lumen alla. No nyt se selvisi. Eli tämä tiehän olisi kääntynyt tästä. Fillari on ihan tuossa hetken päässä. Ja tuolta tulee mun jäljet. Ja tällä kohtaa, missä mun olisi pitänyt kääntyä tonne, niin minäpä jatkoin mäkeä tonne ylös ja sit sieltä laskeuduin alas. Enkä mennyt tästä. Niin sen takia sit sain urheilua lumihankisessa. Eli no vois täällä silmät aukikin kulkea. Mutta tulipahan liikuntaa. Oli niin lyhyt pyöräilymatka, että se on siitä ei ollut niin kuin urheiluksi siitä. Ja pyöräkin näyttäisi olevan paikallaan. Tuossa alkoi jännittää, että kun mä jäin avainkin tonne pyörän laukkuun, että se olisi joku pöllynen saanut akun ihan käyttöön. Mutta eipähän täällä metsässä ketään pöllimässä oikein liiku. Tää laukkuhan toimii sillä lailla, että täällä on tämmönen neliö, mikä tyrkätään toiseen neliöön. Tuosta kun painaa nyt tämä irtoaa, otapa tuohon suuntaan noin ylöspäin. Ja sitten se takaisin se menee niinku tosta. Jaha, kypärä tippuu. Noin. Nyt se on paikalla, että pieni piuhoja väliin. Olin sillä lailla, että en mä jaksa kolmijalkaa tuohon virittää tätä varten. Ja sittenhän tää pyörä tossa kaatui ja sit multa hajosi mun kello. Se varmaan toimii ihan näin. Sitä ihan oikeesti vaan tälleen. No huonosti toimii. Meneekö toisinpäin? Meneekö se näin päin? Vai tippuuko tänne jotain muitakin osia? Saatto tippua, koska tää nyt ei oikein kilise. No joudunko nyt hammaamaan uuden kellonkin sitten? Kilikello. Ne onneksi ei paljon maksa, mutta tää tässä nyt. Oliko tässä mukaan lisää osia? Miten se muuten tosta ylipäätään noin ne siirtos? No niin. Noin. Ei siinä montaa osaa ollut. Siinä oli tasan 2 osaa, eli väkivaltaa käyttäen. Se on muuten aina hyvä ratkaisu. Et jos tuntuu silleen, että joku ei niinku meinaa pelaa, otettiin puusta vähän mukaan. Joku ei tunnu pelaa, niin ei muuta kuin voimalla. Sillä toimii kaikki. Niin, sitten tässä on tämmöiset hihnat, mitkä saa, tai hihna, minkä tosissaan saa sitten irti, että sitä ei tarvitse pitää tuolla tippumassa pinnojen väliin.
Joo, mutta tommonen aika passeli on kyllä toi laukku. Voin suositella. Kierretään vähän tältä kuivemman kautta. Metsän kautta. Se tässä tää fatbike on kyllä kiva, että jos nyt ei ole ihan mössöä, niin tää menee ihan aika monenlaisella pinnalla. Yes. Käydään nopeasti vilkaisee, miltä se näyttää toi ylempi linkka. Niin huitastaan tossa tonne tielle ja katsotaan. Tämä on siis yksityisesti, että tälleen autolla ei saa tulla tähän ajelemaan. Ja katsotaan nyt, että pääseekö tästä nyt, onko tää nyt sitten aikoinaan aurattu kuinka perille saakka, vai ja onko tuolla sulanut lume. Mua nyt kiinnostaa lähinnä, että paljon tuosta sillasta on jäljellä, mikä tuolla on. Tänne näköjään sitten viime käynnin niin ajettu soraa. Täällähän on siis mökki, ainakin yksi, ellei ole tullut lisää. Niin sillai huomaavaisesti, jos tänne menee, niin kulkea, että ei nyt ihan törkeitä mekkalaa pidä ja eikä tunne sitten tonne mökin pihaan, että tonnehan saa toki tonne joenrantaanhan mennä, että tämähän on sinänsä ihan yleistä aluetta. Niin vilkastaan, että miltä täällä näyttää. No nyt näyttää jo siltä, että silta on sen verta kostea, että siitä ei ehkä kannata enää yrittää yli. Eli tossahan on ollut tommonen pato ja sen päällä silta. Et siinä on jotenkin säännöstelty että paljon vettä tonne menee. Tässä on siis uitettu joskus ennen vanhaan ainakin mun käsittääkseni tukkeja. Aika korkealla on vesi tuolla toisella puolella. Ja mennään kattoo, päästäänkö tästä kurkkaamaan toista putousta. Tämähän ei siis ole vielä tämä, vaan se on tuolla edessäpäin. Tää on niinku maastollisesti vähän ankeimpi. Eikä tää nyt sit, jos nyt vertaa johonkin Norjan tai Islannin vesiputouksiin, niin eihän tää nyt oo mitään. Tässä on joitakin metriä laskua lyhyellä matkalla, eli täällä on tämmönen iso koski. Noin. Sieltä tulee vettä. Niin, no se vielä jos mainitaan, että noitahan on näitä tämmöisiä mukavia sorateitahan täällä Ylläksen suunnalla riittää. Valitettavasti ihan kaikki, ettei minkään sortin lenkkiä, että on paljon semmosia niinku umpiperiä, mutta osahan niistä sitten tekeekin, että sitähän voi sitten sellaistakin ajella. Kunhan tosta ne on varmaan mitä tässä nyt tulee seuraavaksi ajettua, koska sitten kun ennen kuin lumet on kokonaan reiteiltä sulanut, niin siihen hetki nyt kuitenkin vierähtää ainakin 2 viikkoa, että todennäköisesti ollaan jossakin kesäkuun puolella reilusti. Nythän mennään siis 12 päivää toukokuuta, eli joskus 2-3 viikon päästä niin aikaisintaan varmaan on mitään toivoa päästä noille maastoreiteille. Mutta katsotaan, jos tässä ehtis käymään näitä sorapätkiä joku se ennen sitä. Noin, sitten hetken aikaa hitaasti, ettei ole perse kurassa ja sitten voi lähteä ajamaan reippaammin. Mähän nappasin tämmöset
kesähanskatkin jo käteen. Mutta täytyy sanoa, nyt kun tää lähti viilelee tää keli tässä näin, niin se on saattanut olla se sellaiset hanskat, mitkä ei tälleen sormista rikki, niin ollut paremmat. Mutta sellaista se. Pidetään sormia, heilutellaan niitä, niin pysyvät lämpöisinä. Pitkävartiset vaelluskengät oli jälleen kerran hyvä valinta tämmöiselle pyöräretkelle, niin kuin talvella ja näköjään myöskin näin keväällä, kun vielä luntaan ja erehtyy tonne Talsimaan. Ajahan olisi toki voinut ajaa vaikka missä popoissa, mutta hanki oli juurikin niin syvä kuin paikoin kuin odotinkin. Eiköhän me lopetella tää video tähän ja sitten seuraavalla taas jotakin.